Moi kaikki AkaTVn kirjoja rakastavat katsojat. Mä oon Laura Malmivaara ja mä oon tuonut tänne mukanani muutaman aika uuden kirjan, jotka on ollut mulle sykähdyttäviä kokemuksia. Ihan ensimmäisenä täytyy näyttää Juha Itkosen Kaikki oli heidän. Olisin voinut ottaa Juha Itkoselta oikeastaan minkä kirjan tahansa. Ne kaikki on tehnyt muhun lähtemättömän vaikutuksen ja omaan vaitikirjaanikin Juhan vaikutus on ollut iso. Tämä uusin on oikeastaan kustantajan sanoin mun mielestä hirveän hyvin tässä lukee takakannessa, että haikea ja vimmainen romaani. Tämä on just sitä ristiriitaisia monipuolisia ihmisiä jännissä elämänvaiheissa ja menee ajassa, niin kuin kaikki Juhan kirjat. Lukekaa. No oikeastaan sitten seuraavana Helmi Kekkosen Tämän naisen elämä. Tämä on varsinainen Helmi. Pieni suuri kirja. Olen lukenut Helmi Kekkosen aiemmatkin kirjat ja pitänyt niistäkin, mutta tämä on maaginen kirja. Mä oon tuijottanut tätä kantta aina tasaisin väliajoin. Kaunis, myöskin haikean surullinen, mutta erittäin kaunis, ilmava, nuoren naisen kasvutarina. Sitten aina välillä löytyy näitä tämmöisiä mieskirjailijoita, joita ei tunne ja sitten yhtäkkiä rupeaa fanittamaan. Ja Knauskodin jälkeen seuraava on ollut kyllä tämä Alex Schulman. Ja mulle suositeltiin tätä kirjaa Polta nämä kirjeet ja luin sen heti. Olin todella vaikuttunut. Ahmin sen ihan muutamassa kesäpäivässä. Ja olin todella innoissani. Ja sitten odotin jo seuraavan kirjan lukemista ja myös tämä upea Eloon jääneet. Suosittelen kaikille. Veljesten tarina. Dramaattinenkin, yllättävä ja tosi vetävä. Kyllä ne ruotsalaiset osaa, ei voi mitään. Lukekaa esimerkiksi nämä.